tervetuloa uudemman videon pariin. Tämmönen nopea video. Uppaan sitten enemmän huomenna. Ja jos haluatte nähdä enemmän tämmöisiä videoita, niin tilatkaa ihme kanava. Tykätkää ihme tätäkin videota, koska näitä on tulotta aika nopeasti tämmöisiä. Myös silloin, kun mulla on tämmönen oikea retrokamera, niin totta kai näitä videoita on tullut joka ikinen päivä. Ja myös tulee videoita vielä näin monta päivää. Saatitte nähdä, mikä päivä sitten tulee muuttumaan videoiden suhteen, mutta vielä tulee videoita. Mutta mä lopettelen tämän videon tähän. Videoita tulee joka ikinen päivä. Jos tykkäät videosta, tilaa ihme kanava ja kommentoi alla oleva linkki, mitä haluat nähdä seuraavia videoilla. Mutta seuraavan kertaan sitten. Moikka moi!